lapsin niin kauas entä sinne suunnilleen 10 vuotta sitten keksi idean ja sitten kun pikku laiskanpötköjä ollaan, niin ei ole saatu aikaiseksi ennen. Ei yksistään se, ei ole Erkki yksistään ei se ole. Laiskanpötkö, no, kun, niin siinä on semmoinen asia, että kun Matias sairastui. Joo. Matias sairastui, niin se, niin se, se sen takia jäi sitten siihen ja nyt sitten kevättalvella sitten mulla luonto jo oli, että kun jotakin luotaan, niin silloin se pitää toteuttaa. Mä sitten rupesin näitä toisia haastamaan, että ruvetaan tekemään ja mähän sain nämä toiset mukaan siihen. Luppautuvat lähtiä möljyyn siihen ja Leho Aulis oli se iso ääninen, niin se on hirveän hyvä kerjäämään tuolla värkkejä tähän laittavaan maitolaitoon tai mansikkiin. Paljon ei ole tarvinnut ostaa värkkiä, kun eri yritykset lahjoittanut sitä tavaraa. Ja sitä on kevättalvi tehty tuolla Haasasen hallilla. Se oli onni, että se oli tyhjänä, että me päästiin sinne. Eihän tätä ulkona olisi vihtinyt talvella tehdä. Mutta siellä oli mahtavaa. Meillä saatiin kahvitella siellä. Ja sen takia korppujakin oli ja pipaariakin oli meillä. Sen tiedä, olisiko sen takia meillä meni niitä työtunteja niin paljon, kun me saattoi olla, että kahvituntikin joskus tuli merkattua siihen. Vähän liian. Niin, meillä oli semmoinen 250, meni vähän yli 250. Niinkö työtunnin meni tähän sisältää kahvitun. Ja koko homma promoottori on ollut Matti Peltola tässä, joka on koonnut porukaa ja meitä vellihousuja potkinut, että saadaan aikaiseksi ja itse tehnyt kaikissa eniten. Ja Leho Aulis on ollut kumppanin koko ajan Matilla, niin ei ole tarvinnut yksin kato puhua siellä yksiksi. Joo, ja Auliskin on tehnyt samalla lailla kuin muukin. Nehän on semmoinen, että ilman niitä ihmisiä, jotka tässä on ollut, niin eihän tämmöinen synny puhaltamalla. Kun rakennuksella joka ruuvi ja joka naula pitää panna paikolleen, ja sitten se vasta on niin kuin kasassa. Niin se muuten ja lauta katkaista. Joo, ei se, oikea mittaa se vielä kaiken lisäksi. Siinä tietysti kaikki on niin kauhean aggressiivisia, kun me satuttiin Matin kanssa kaikki pahopäisimmät tähän. Niin se siinä vähän meni sitten. Mutta pienen tappelun kanssa Matin kanssa padilla lyötiin painiksi katoja ja sitten todettiin, että kyllä me nuisi. Ei kyllä. Ei ja kumpikaan ei ole rakennusmiehiä. Ei lähellä. Jäljestä sitä ei näe kyllä. Hyvin ne on peittänyt sen. Maalilla kato peitetään. Kato, sä huomat, naisetkin, niin kato maalillahan ne peittää. Maalilla, joo. Niinhän se hauvan kaivajakin peittää lääkärin virheet. Joo, näin se menee. Mutta mukavaa sen tekeminen on ollut, että siinä mielessä ei ole. Joka aamu, kun parlamenttia vietty aamulla 8-7 aikaa sellille, niin
on suunniteltu, että mille aletaan tänään, ja sitten on lähdetty tekemään. Ei, näin se menee. Tarvittaisiin näihin ristiäisiin 2-3 kummia. Onko vapaaehtoisia? Joo. Olisiko Liisa nimistä sitten? On, voi Liisa. Mä sain kuitenkin rovastilta tehtävä, että mä voin tämmöisiä toimituksia hoitaa. Että kyllä se varsinaisesti ne sakramentit toimittaa, mutta kun nämä nimiäiset, ristiäiset, kastajaiset sun muut. Otahan te kuullut, että on semmoisia niinku ruunankummejakin. Mitä ne semmoiset on? No semmoinen... Vanha kansan sanonta oli, että kun ei saanut rippikoulua käytyä kolmantenakaan talvena, niin se riitti, että oli lukutaito ja osasi nimensä kirjoittaa, niin se kelpasi moneen, mutta ei kummiksi muuta kuin, niin kuin määrätyihin tämmöisiin pieniin pirskeisiin, niin kuin nytkin. Täällä voisi olla sitten semmoisia kuin kissaristiäiset, mitä ne semmoiset on. No siihen kelepaa vaikka pikkutytötkin, mutta kyllä niissäkin ruukaa väkiä olla aina paikalla. No täällä kuuluu olevan sitten kolmannenlainen homma menossa, nimittäin tupaan tulijaiset. Täällähän on tämmöinen, niin minä käsittäisin, neliskanttinen, tuommoisesta moni on aloittanut yhteisen elämän. Tiedättekö millä lailla? Missä se Tupanen mun kaveri tänne, kato. Niin, tämä sillä lailla. Tuolla voi sitä yhteistä elämää aloittaako, niin tuon pänikkää yhtä aikaa maitolaiturille. Ja voidaanpa käydä siellä muunakin aikana. Ja niin sattu tuolla Niemelän kylällä tästä 2 kilometriä tuonne päin, niin miten me satumakin yhtä aikaa just tuommoiselle maitolaiturille. Ja mä nyt sen... Sanon tämänkin tarkoituksen näitä saa siellä kahdenkin käyntiä. Minähän tulin tietoisesti, kun minä huomasin, että sinä menit maitolaiturille, niin mä olin iskenyt silmäni sinua ja mä tulin yhtä aikaa. Sillä lailla. Joo. Ensinnäkin katso, se on maatalon
tyttöjä ja huomasi, että mä oon hevosmiehiä, kyllä mulla sekin homma käy. Pysyy tämmönen viriäkin suihkissa niin ettei karkaa, huomasi, että vissiin se. No niin, mutta kyllä oli komia, kun oli tämmönen, kun sanotaan, että joskus kun autoon pannaan, niin keulakorjaksi otetaan. Semmoiseen vanhaan letukkaan tai muuhun, niin otetaan kylän komein tyttö, niin mä otin tähän trilloihin sitten tämän näin. Keulakorjaksi! Ai niin, mikäs homma se meillä oli meneillään? No niin, kummeja on täällä. Minkä niminen kummi se on? Pekka vai Paavo? Joo, mikä teidän nimi on? Mikä teidän nimi on? Kalle se on. Ja sitten on, siinä on Liisa. On, ja sitten on täällä semmonen mies, joka on tätä ollut puuhaamassa. Maattihan se on, itse Matti täällä, näin. Se rupesi sieltä sitten laittamaan sanaa, että nyt se alkaisi olla valmiin ja väki paikalla, niin lähdettiin tulemaan tänne. Nyt mä haluaisin vähän kysellä, kuinka moni on vienyt pänikkää laiturille, maitolaiturille, käsi ylös. Mikä sinne pantiin sinne pänikän korvaa joskus, semmoinen pussi, mitä varten se pussi pantiin? Siihen lappu. Joo, tuntuu tietävän, että siihen kirjoitettiin, että 2 kiloa voita palatessa. Ja se meijerikkö siellä pani sitten, jos oli 102, niin kuin meillä oli numero 102 tuolla, niin pani tilille vai, että otetaan tilistä pois se 2 kiloa voita. Ja sitten kun oli oikein huono aika keväällä, kun oli lehmät, miten ne oli, mikä se on, kun se... Onko ne kiinni vai ei, ummesane on, joo. Niin ei tullut maitoa paljakaan ja voita meni miinukselle maitotili joskus. Isolapsinen perhe oli. Oi hyvänen aika, kyllä se oli luja. Ja sitten nyt on se nimestä kysymys. Ja otatte kuullut siitä, kun täältä Niemelänkylältä lähti se viimeinen lehmä, niin eikö se ollut Mansikki? Nimetään tämä nyt tästä päivästä ja tästä hetkestä lähtien. Käyttäkää vain sitä nimitystä, että maitolaituri Mansikki. Illalla kello 23:30. Tavataan seuraavan kerran pareittain täällä taas sillä lailla, että ihan täysillä oikeuksilla. Minä sanon sitten rovastille, että jos olisi niin kuin jatkotoimia tulossa, niin laittakaapa sanaa. Se tulee sitten Ruskinan kanssa ihan sille oikealle asialle. Lumi sulainen, kaunisti joka paikka, korista kukkainen. Aina auki tuo mansikki. Sitä voi, ja jos tuntuu, että ei ole oikein tarvetta sillä mansikilla, niin silloin voi jää sulkia sen mansikki. Niin täällä on riippulukko, mikä voi panna sitten tuohon mansikkiin roikkumaan. Ylpeys teistä, tiekö, ylivieskalaisia, ja vitsi viekään, tässä on mulle esimerkkiä muille kunnille ja naapurikunnille ja laajallekin alueelle, että täällä tämmöstä touhutaan. Ja tämä varmasti tulee olemaan käytössä meillä. Paljon on jo suunniteltu, mitä tehdään, ja tämä paikka on aivan loistava, ja näinkö kahtota niin eikö näytäkin, niin se on ollut aina siinä. Ihanasti on tuossa pihlajat ympärillä ja koivua ja samaa väriä kuin tuo talon tiiliseinä. Ja voisi päästä omittaa.